ylimääräistä. No siellä on tämmöistä tilanne tai jotain. Se on kaukassa. Joo. Mä tulin sitten katsoa vähän taakse. Se joo, älä vielä tänään laita, koska mä en tänään luuta. Katsotaan sen verran, että miten tota. Se on siellä. Ei siinä muuta, että jos se kaaduttaa jotain. Joo, en kaadu. Se on siellä. Onko se joku kuvaamassa vai? No toi kuva ainakin, mutta en mä tiedä, ottaaks, onko järjellä ei ole kamera aina? Ei. Ai mun pitää ampua se yksi rumpu vielä, tiedätkö sä? Mikä tosta? Älä siitä, älä siitä. Video nähdä, että se rumpu vaan no joo, no, kirjalla. Se lämpi jää silti ihan vitusta. Näin, mäkin yritin, mutta kun tästä tulee vähän häiriöitä näissä. Niin onko se lämpi? Onko potenssi kentällä sama? Sammalle kääntyy tuolla takarivissä jo.